Vikavalo palaa. Voihan perkele, kaikki varaosat straight out of Kempeelle Elekma. Mä rompa siellä edes taas. Sieltä autooni tarvittavat vehkeet saa nostaa verkkokaupasta tai tuu meille käymään. Tän on kaikki mitä tarvit. Täydennystä autotalli, halvat hinnat eikä kalliiksi. Mikä koodin lukies sun kannattais jo hankkii. Tilat verkkokaupasta tulee hetkestä jo oventaa Elekma. No mitä muuta sä voit olettaa? Jengi ytsi hyvin pyyhkivät tuotteet yrityksiä. Asiakaspalvelijat vasta kysymyksi vitti poikki. Pystyy räppää saman verran vaikka akapella niinku Elekmalla herrat. 30 päivää aikaa palata ja vaihtaa. Vaikka kauppa kiinni netissä auki aina. Vikavalo palaa. Voihan perkele, kaikki varaosat straight out of Kempeelle Elekma. Mä rompa siellä edes taas. Sieltä autooni tarvittavat vehkeet saa nostaa verkkokaupasta tai tuu meille käymään. Tän on kaikki mitä tarvit. Täydennystä autotalli, halvat hinnat eikä kalliiksi. Mikä koodin lukies sun kannattais jo hankkii. Tilat verkkokaupasta tulee hetkestä jo oventaa Elekma. No mitä muuta sä voit olettaa? Jengi ytsi hyvin pyyhkivät tuotteet yrityksiä. Asiakaspalvelijat vasta kysymyksi vitti poikki. Pystyy räppää saman verran vaikka akapella niinku Elekmalla herrat. 30 päivää aikaa palata ja vaihtaa. Vaikka kauppa kiinni netissä auki aina. Vikavalo palaa. Voihan perkele, kaikki varaosat straight out of Kempeelle Elekma. Mä rompa siellä edes taas. Sieltä autooni tarvittavat vehkeet saa nostaa verkkokaupasta tai tuu meille käymään. Tän on kaikki mitä tarvit. Täydennystä autotalli, halvat hinnat eikä kalliiksi. Mikä koodin lukies sun kannattais jo hankkii. Tilat verkkokaupasta tulee hetkestä jo oventaa Elekma. No mitä muuta sä voit olettaa? Jengi ytsi hyvin pyyhkivät tuotteet yrityksiä. Asiakaspalvelijat vasta kysymyksi vitti poikki. Pystyy räppää saman verran vaikka akapella niinku Elekmalla herrat. 30 päivää aikaa palata ja vaihtaa. Vaikka kauppa kiinni netissä auki aina.